Joo, häät on pidetty ja katsotaan vähän mitä nyt on häälahja hankintoja. Pottu tehnyt. Siinä on nyt GoPro Hero sessio. 4 sessio. Tähän minä nyt pidän, kun ei ollut muita saatavilla. 1,80-60. Kyllä siinä ihan riittävä on se kuvanlaatu tuo sakki, mutta Sony olisi ollut parempi. Mutta kun ei missään Gigantissa, Expert ei missään ollut sitä. Itse asiassa olisi ollut yksi Sony, mutta sitten on ongelmana se, kun ei mitään niitä kiinnitys. Niitä sitten noita tilalle, ja minä mielellä ostan suoraan aina. Minä en vittu jaksa odotella 2 viikkoa. Niin kuin tuon kopterin kanssa, niin 2 viikkoa piti odottaa. Vaikka heti maksaa, niin 2 viikkoa. Ja Suomesta tilat, niin ei vittu, minusta se on vaan niin vittumasta se saatana odotteleminen ja milloinka tullaan ja mieluummin hakkoo liikkeestä suoraan. Niin tuota, Sony olisi ollut parempi, mutta pärjien tällä. Tällä pystyy blokkoamaan, tällä pystyy kalastusvideoita ja kaikkea muita touhia kuvaamaan ihan yhtä hyvin. Ja tuota, siinä on sitten nuo valijat. Siinä on sitten vielä 64 gigan kortti. Muistikortti ja sitten tuli ihan ostettua pari uutta kumia. MC-paikkeja ja Stingers, eli koukut siihen ja näin. Tuossahan mulla muuta, sittenhän mulla on tuossa sitten tuo näihin on jo valmis, mulla on näitä, tässä on pyörän tankko. Sitten tässä on imukuppi, telin. Vaikka Aatossa aijani. Niin rupaattelee, niin kuin joskushan minä aina kuvaan, niin kun on se kolmonen, niin Aatossa. Niin. Siinä on muuten, tämähän mulla oli siinä yhdessä kohteessa, se Denverin action-kamera. Joku ruppee valittamaan, että tuossa on huono kuva, niin minä... Hiljaa! Loppu se tappelu! Niin tuota, minä ruppaan sitten tällä kuvaamaan. Tällä Denverin laadulla. Tämäkin on mukaan Full HD-kamera olevinna. Niin kyllä minä sanon, että voi hyvää päivää. No, se nyt on siinä semmonen. Mutta tämmöset setit ja otetaan tuossa jossain vaiheessa pätkeä tuolla nelosella. Näin. Näihin kuviin ja näihin tullut.